Berg Jensen, ollaan siinä tilanteessa, että H-hetki lähenee koko ajan enemmän ja enemmän. Miten sä ajattelet nyt tulevaa peliä just tällä hetkellä? Alkaa pikkuhiljaa vähän kutitella. No, alkoi varmaan ekaa kerran vähän kutitella silloin, kun me tultiin tänne. Sitten se oli sellainen, että okei, nyt tää on kisojen base camp. Näki sen bussin ja kaikki poliisit, jotka oli ympäri, tai just okei, on nämä vähän isommat kekkerit kuin on totuttu, jos olisi ollut tuplamaattelut. Mutta kuitenkin aika rennon fiiliksi, kun näyttäisi olevan koko jengi. Mustakin se tuntuu, että se on ihan hyvä, että ollaan se sama ryhmä, että ei, vaikka nämä kaikki tietää, että on erikoinen tilaisuus ja mitä varmaan koko Suomi tulee seuraavaan meitä nyt näin viikkojen aikana, mutta rennot fiilikset, on ollut hyvä treeniviikko täällä tai pari päivää ja totta kai kaikki on tosi innoissaan. Itse pelistä, niin Tanska ja heidän kotistadionillaan. Osaat sä edes kuvitella, mitä odottaa, kun sinne parkkeille menee? No eikös siellä saa olla faneja, mä oon kuullut. Niin se, vaikka ne olisi varmaan enemmänkin siellä Tanskaa kannustamassa, mutta ainakin mulle se antaa niin paljon enemmän potkua, vaikka kuin huutaisi mulle ja buuaisi mulle. Kun nyt on pelattu yli vuoden ainakin siellä Saksassa ilman faneja. Ja kun saa fanit sinne paikalle, niin se tuo jotain niin erityistä. Se on just sitä, mitä tekee siitä fudiksesta hienoa. Et siinä on tunteita mukana ja just mitä mä sanon, joskus ne buuaa sulle, joskus ne hurraa sulle. Et se on kyllä tosi siistiä, jos kaikki pääsee sinne, mitä nyt on sallittu ja sääntöjen mukaisesti, ja että kaikki pysyy terve, niin sit se on tosi hienoa. Mut meille se on se sama peli. Pallo on pyöreä, kun me lähdetään potkiin sitä, ei siitä tule mitään muuttua. Totta kai kaikki sen tietää, että nämä on nyt ne aidot kisat. Moni fudis kannattaja Suomesta on odottanut, niin kuin pelaajat, ja että milloinkohan nyt Suomi vihdoin pääsee. No nyt ollaan siellä, nyt se kova duuni palkitaan. Mutta totta kai se on erityistä, ja totta kai sen pitääkin tuoda jotain vähän ekstraa sun sisään, mutta sillä samalla valmistumistavalla, mitä me ollaan aina tehty, sillä mennään ihan samalla tavalla. Se on toiminut meille ja sitä me nytkin tehdään. Et se rento fiilis, mutta kuitenkin keskittynyt. Jotenkin teistä kaikista huokuu se, että te niinku ihan oikeasti haluatte nyt tuoda jotain spesiaalia Suomen kansalle myös. Ei vaan niinku joukkojen voittaa, vaan siis koko maalle. Kun se odotus on ollut niin pitkä. Ja kyllä mäkin muistan silloin, kun mä olin pieni. Mä en nyt muista, oliko se faija tai no joku perheenläheinen, joka sanoi, että tuleeko se nyt oikeasti ikinä tapahtuu. No en mä nyt sitä niin paljon enää miettinyt silloin, mutta niin moni fudisfani Suomessa on odottanut sitä päivää, että niin virallisissa, on Suomi pelannut isoja pelejä ennenkin, mutta nyt nämä on ne viralliset kisat. Nyt on oikeasti EM-kisat, niin totta kai se on me pelaajat, jotka siellä kentällä pitää juosta sen pallon perässä, tehdä niitä maaleja, puolustaa ja ynnä muuta, mutta jotenkin siinä meillä on joukkueessa tunne, että niin kuin koko Suomen kansa on meidän takana. Ja totta kai mekin halutaan näyttää se niin kuin arvostus takaisin niille koko Suomelle. Haluaisin kysyä, että onko sinulla jotain ottelukohtaisia rutiineja, jotka toistuu joka kerta, kun olet lähes peli? No ei minulla ole silleen mitään superstition, että pitäisi tehdä nyt sitä sun tätä ennen peliä. Et aina kun mä menen kentälle, mä vaan pussailen mun tatuoinnit läpi ja sit lähdetään kentälle, et ei mulla muut. Oletko tatuoinnissa jotain erityistä, missä teet? No tässä on, se on kolme pusua tähän ja kaksi tohon. Tässä on perheen syntymäpäivät ja siinä on kolme syntymäpäivää. Äiti, isä ja veli ja sit on kotipaikat, missä on kaksi, niin siihen tulee kaksi pusua. Niin. Sitten kun niitä on antanut niitä pusua, niin sitten lähdetään kentälle. Mikä sulle tulee nyt ensimmäisenä mielikuvana tuohon päähän, kun saa sitä paskapeliä? No varmasti se vaan, että mä en vaan malta odottaa sitä, että tuomari vihataan sen pelin käyntiin. Kun tietää, että tulee maamme laulut,
Sitten siinä joku käy ottamaan sörvimmin vettä. Sitten se seuraava on se, että se vihataan sen pelin käyntiin. Ja sitten siitä se lähtee.